Jos maaperä on hiekkaista tai kivistä, vesi ei jää siihen kuoppaan, vaan valuu läpi. Ja jos ei ole vettä, ei ole routimistakaan. Jos on kivistä tai hiekkaista, voit tasoittaa sen maaperän järjestämällä näitä irtokiviä. Olen tehnyt muotin laudoista, sen jälkeen olen raudoittanut. Harkot saan parhaiten vatupassiin keristämällä niitä ensin yhteen lautaan, jonka saat vatupassiin. Sen jälkeen kiristät toiseen lautaan ja tarkastat vatupassilla. Kun antura on kuivunut, voit valaa kiinni pilariharkot. Jätä vähän lastia harkkojen väliin.